Tänään ihan mielenkiintoinen ja näästi setti. Auto jäänyt pihaan, kaupan pihalle ja ei ole enää startannut. Ja jossain on tutkittu ja todettu, että palaa yksi sulake aina tuolta sisäsulakerasialta. Ja mä äsken kokeilin sulaketta hetkeksi paikalleen sinne, niin rupesi saman tien savu nousemaan täältä alueelta. Ja kun katsotaan minkä näköinen tää on, tää niinku, ja se tuli jostain tuolta, ettei vaan olisi kytkimen niin täys sontaa, että sitä kautta vetäisi jotenkin oikaria. Lähdetään ottaa. Eli tää on just suoraan tossa, missä oli nää penkilämpärin katkasimet, niin se on ihan sulanut. Pinnit jäänyt tänne kiinni. Karkkia ja kaikkea paskaa valunut tonne, että aiheuttanut oikosulun siellä kytkimessä.